heillä on kuuta mennään joku, mitähän tämä on, vaiva 10. päivä. Täällä sitä on vaara laittaa pari päivää pyydetty mustikkaa. Täällä on paikoin ihan hyvin. Tämä on ilmeisesti vähän semmonen paikka, yllättävää kyllä. Vaikka tämä on pikkusen sillä lailla syrjässä, että tähän ei aivan vierhen autolla pääse, niin aika paljon väkiä kuitenkin kulkenut näköjään. Niin huomaa, että on sillä lailla poimittu, että kun löytyy semmoinen laikku, missä on marjaa, sitä on silloin paljon, mutta ne laikut on vähän sillä lailla harvakselta. Että tosihan täällä on ihmisiä kulkenut. Ja keräävät aina sitten alueen johonkin jää. Ja niin myös tässä taas. Tässä on tämmönen parempi laikku. Tässä on ihan reilusti marjaa. Joo. Mukava laittaa pakkasen, saapi sitten talvella esimerkiksi smoothieita juo tai pirtelöitä, mitä ne nyt on suomeksi. Erittäin hyvä aamupala muun muassa oli tuossa, olikohan toissa aamuna. Nykäsin naamarin, normaalisti syön munakasta ja laitan siihen jotakin, vaikkapa makkaraa nyt sitten sekkana. Niin, maitorahkaa, vattua, mustikkaa, pikkusen hunajaa ja sitten tuohon blenderiin tai tehosekottimen, mikä se nyt on. Sen vettä huivin, niin erittäin hyvä. Pitää jonkun aikaa jopa nälän pois. Ja puolukkaa tulee, on kans näkyy tulleen. Raakaa puolukkaa vaikka kuinka paljon. Mutta se on tosiaan vielä ihan valaikosta. Tai aivan muutama hassu punainen marja tai punertava marja löytyy. Että se on varmaan, puolukka kestää vielä. No sanomaan, että nyt herkästi ajatellen niin parikin viikkoa ennen kuin se on kypsä. Poimintakelpoista. Puolukkaa tuskin tulee kerättyä juurikaan. Se on ollut vähän viime vuosina, että sitä ei oikein kauheasti kulu. Tai sitten jos niin ainoa, missä puolukkaa menee, on sitten niin puolukkasyltty hillo. Ja sitäkin menee niin vähän, että luultavasti ei jaksa sitten lähteä sen puolukan perään. Ans kattoo nyt. Mutta tosiaan tämä on vähän tämmösen kävelymatkan päässä. Tuolta päältä tulossa. Ja tästä on vielä vaikka nyt tämmönen jonkunlainen rämejänkkäpätkä. Ja polkupyörä on tuolla sitten, mitähän se olisi, sanomatta kilometrin päässä. Sitten on vielä soratietä jonkun matkaa ennen kuin on niin kuin tuommoinen iso tie, asfalttitie. Mutta kyllä tosiaan niin kuin näköjään ihmiset tietää, täällä on hyviä paikkoja, kun ne tulevat poimimaan. Aika paljon semmoista vanhempaa väkiähän se on. Tai ei sillä niin kuin kauhean paljon nuorisoa näy, enhän täällä mettissä. Mutta semmoistahan se on. Ei tässä vielä lähde rämpimään polkupyörällä.